Nämä kaksi miestä elivät täysin normaalia elämää. Kunnes jotain selittämätöntä tapahtui. Nicolas Cage ja Morgan Freeman eivät suostuneet tähän elokuvaan, mutta Mikko ja Matias suostuivat. Kukaan ei enää tunnistanut heitä. Maailma ei enää hyväksynyt heitä. Lopulta he eivät tunnistaneet enää itseään. Pelkkää kritiikkiä rättänyt mestariohjaaja palaa Valkokankaalle tällä 6,5-tuntisella lyhyt elokuvalla. Koe unohtumattoman koskettava 32-minuuttinen itkukohtaus. Sekä hieman vähemmän koskettava, mutta silti aika koskettava 48 minuutin pituinen itkukohtaus hidastettuna.